Maanantai. Tiedättekö mitä? Mä kävin äsken vaalla. Se näytti 8-0. 80. Yes. Me ollaan lähdössä Taussiin Laurin kanssa. En kans nyt sen enempää paljastele. Ei ole kyse elämästä ja kuolemasta, mutta lasten päivystykseen sinne on lähete ja mennään kattoon miten käy. Tytär tuossa soitteli, että näin on käynyt. Ja että lähdenkö matkaan mukaan. Sitten kyllä lähden. Eli pääsen ajaan. Ja on siellä kivampi sitten istua sillain, kun Lauri todennäköisesti kuuntelee musiikkia siellä itse tai kattelee YouTubea tai jotain, niin on sitten vähän äitillä seuraa ja muutenkin. Ja totta kai haluan mennä muutenkin, kun on lapsesta kyse, niin ai niin, mites se piti tehdä? En sinne mennä. Jees. Se on viikko alkanut. Mites teillä alkoi viikko? Oliko elämää itsenäisyyspäivän jälkeen? Kuinka moni katto itsenäisyyspäivän juhlia perjantaina? Meillä oli siellä se telkka, että näki niin kuin muutaman mekon. Ja en sen kummemmin sitä katsonut. Katsonut, että ei niinku semmonen ollut. Mä en yleensäkään kato linnanjuhlia. Niin kauheasti mua kiinnostele. Mut joo, tässäpä laitan nyt sitten ihan ripsiväriä, että on enemmän ihmisen näköinen. Mut katsotaan. Sitten kun mä kotiudun taas, tää on toinen puoli peilistä vähän. Se on pudonnut. Onneksi tää puoli on vielä ehjä, niin hyvin pärjätään. Joo. Toivottavasti kaikki menee hyvin, eikä ole mitään vakavaa ja näin. Tää on tämmöstä. Täällä ollaan Akutassa. Me mentiin ensin tuonne lastenpäivystykseen, mutta sitten sieltä käännettiinkin, että tää kuvataankin Akutassa tää juttu. Ultratai ja täällä ollaan ja noi pääs heti pian sisälle, mikä on hyvä. Ei tarvi Laurinkaan jonotella ja katsotaan miten käy. Päästäänkö kaikki kotiin täältä lääkekuurin kanssa vai mitä tapahtuu, mutta hyvä, että on nyt ammattilaisen hoidossa, että se on niin kuin tärkeää. Joo, mulla oli postissa tullut Korunalta muutama tarra. Mä tilasin niiltä tuossa loppuviikosta, kun niillä oli siellä tarjous -15 ja jotain piti vielä tilata, niin mä tilasin pakettitarraa ja kurkistavia joulupukkeja, mitä siellä oli. Osaako hän täältä kukaan ihan yhdellä kädellä avata? Ihan taitavasti. Kovin taitava on. En saanut tuossa Emman aikana kuvata. Pitää sanoa, että kuvaa sitten lääkärissä. Mä sain kiitokseksi tämmöisen arkin. Kiva. Ja sitten tässä muistutus koruna.net. Käykää ihmeessä kattomassa, jos vähänkään tykkäätte tämmöisistä tarroista. Siellä on korujakin. Sitten tää hae pakettipostista ja kotiin kuljetus. Noita mä tarttin. Siellä ei ole enää semmoisia mummolaan tarroja, mistä mä tykkäisin. Mutta mulla on nyt sitten ne mummolalomia varten on sitten ne halaavat kissat. Kun itse mummolan tarrat on loppu.
Joo, me käytiin tuossa tullessa, poikettiin Sorvan salessa Nokialla hakeen pikkusen syötävää. Laurilla oli kanssa vähän nälkä ja minä söin tuossa yhden kinkkuananaspitsan ja palan ja sieltä paistui paissapisteestä ja kovin on heiluvaisi tänne. Niin sitten ostin juotavaa ja tämmöisen ostin. Mä en näitä usein osta, nämä on niin kalliita. Tämmöinen Frozen toi ananasbanaanikookos. Oli hyvä. Hyvää oli. Joo, katsotaan miten tässä nyt menee. Tää on ollut yllättävän nopea käynti niin kuin tähän mennessä. Kun pääsivät nyt sisällekin heti pian. Mulla on muuten ihan vaan ketjukaulassa ja sitten tää ihana pöllö. Jep, ja nyt on tää tämmönen paita, mekko. Mulla on sit näitä tän alla on housut, harmaat, leveälahkeiset housut, niin kyllä, ja talvisaappaat tosi lämpimät jalossa, niin kyllä kelpaa. Ja mä jätin autoon takin, kun me ajettiin sinne parkkihalliin, ja sitten me päästiin sisäkautta sinne lasten päivystykseen, joo. Sitten sieltä sanottiin, että joo, akutaan meitä. No, me tultiin ulkokautta. Vähän oli vilposta tulla, mutta tää on tätä. Ei voi mitään. Ulkokautta tultiin. Ja ulkokautta mennään. Mutta ei toi nyt niin pitkä matka ollut. Laitaisi vähän pusuluistoakin, vaikka sitä itse siihen tarvitakaan. Paljon pussailla enää. Niin. En mä kyllä semmoista kaipaakaan. Olen tyytyväinen yksinäni. Mut joo. Täällä ollaan. Viikko on alkanut kuitenkin ihan hyvin. Jep. Moikka. Hello. Katsotaan saanko tähän vähän jonkinmoista valoa. Täällä on vähän huono valo nyt. Kotona ollaan. Kello on 4:30. Ja eväät sen siellä odottaessa. Siis ei mennyt loppujen lopuksi kauan. Noi oli aloittanut lääkärikäynnit 8 jälkeen, eli semmoinen työpäivä vähän reilu. Menivät nyt sitten apteekkiin hakee Laurin lääkkeet, eli antibioottikuurin, 2 viikon antibioottikuurin sai. Ja hyvä, että oli semmoinen vaiva, mikä lähtee antibiooteilla, ettei tarvi leikkoa eikä mitään. Jep, siellä muut lapset odottaa ja olivat tosi huolissaan siellä, että mitä on sanottu Laurille. Jep, mä nappasin jo tuossa kaulakorun ja korvikset pois ja nyt kotona henkästään ja mitäs täällä nyt sitten? Ei sen kummempia, mutta on kyllä oli ihan kiva reissu ajaa. Palatessa siis mennessä huomasin, että pelloilla oli sumua kovasti, mutta nyt sitten kun tultiin, niin oli ajoittain tielläkin sumua, että oli ihan, mutta ihan hyvä keli oli ajaa takaisinpäin, ettei ollut mitään vaikeuksia, semmoista. Mä pullotin sairaalalla tän mango. Mango Monster, enkä mä sitä enempää juokkaan, niin nyt täytyy mennä sitten limsalinjalla. Oho. Mä en tiedä, että Sprucessa lukee, että pantillinen palautuspullo, mutta tässä ei ole kuitenkaan sitä semmoista, missä lukisi sitä panttisummaa, niin katsotaan, meneeköhän pantista vai ei. Oh. Vähän on mummeli väsynyt, mutta ei mikään semmoinen älyttömän uupunut olo, että eiköhän tästä. Jaa, Laurille jäi mun toi varavirtapankki, mutta ei haittaa, mä saan sen sieltä, kyllä en tämmöstä nyt tarvitse. Jees, Lauri tartti puhelimensa lisävirtaa. Kiitos kun olette nyt ollut mukana tässä tämän päivän jutuissa, vaikka tässä tällain ajoittain on nyt laittanutkin viestiä. Mutta seuraavan kerran, kun ajan johonkin tollain, niin otan takin mukaan. Vaikka niin kuin olisi siellä sisätilojen kautta meno, mutta nyt kuuli tommonen, että koukakkaas tosta tonne. Niin.
Ja auto oli vähän lämpimämpi kuin oli siellä parkkihallissa, niin ei tarvinnut rapsutella eikä niin kuin kovin kylmää autoa käynnistellä. Niin näin. Mutta kylmät väreet. Me palataan. Terve. Täällä on tiistai. Mä en ole nukkunut viime yönä yhtään. Voi. Toi tommonen yllättävä. Ihan mukava käynti. Ei tarvinnut olla niinku sillain huolissaan, että apua, miten tässä käy. Niinku sillain, koska mä olin tosi tyytyväinen, että mennään taussiin hoitaan asia. En tiedä. Mut katsotaan joulukalenterit eiliseltä ja tältä päivältä. 9 ja 10. 10 on tuolla oven kohdalla, mutta missä on 99? Se on tuolla ylhäällä. Se on lumikkokissan alla. Se on ihan lumikon näköinen kissa. Ai ai. Siellä on joku sokeripurkki, jonka päällä 2 tonttua hihuloi. Ja tuolla on sitten 10 tontun oven takana. Sieltä löytyy toinen adventti. 2 kynttilää. Toinen adventti ollut. Sitten me katsotaan 9. Mä vähän arvelen, että täällä on ehkä 10. Ei vitsi, mulla on nyt ihanasti kynttilöitä. Nyt sit niinku voi joulunpyhinä todellakin poltella. Uu, minkä värinen! Hei, muuten me saatiin tuolta kiitoslahjoiksi synttäreiltä tämmöiset pienet taskuhalit, eli pieni erivärisiä kilpikonnia. Ja englanniksi oli tämmöinen pocket hug. Here's a little pocket hug. Please keep it safe and close. Then it will be there beside you when you need it most. Ihana! Ihana, ihana. Tämä on nyt niin hyvin teipattu, että me käytämme nyt sitten saksia. Auto. Oo, ihana, tämmönen vaaleanpunainen. Vähän täytyy oikein katsoa, että minkä värinen. Yes. Kiitos. Sitten löytyy 10. 10 paketti. Tänään on 10. päivä. Mitä täällä on? Oh, täällä on joku pieni pussukka. Täällä on joku korujuttu. Kattokaa, mikä rannekoru. Very nice. Oi. Tämä on hieno. Kylmä. Tässä on näitä kiviä, niin tämä on kylmä. Ihana. Kiitos. Ihana. Minä tykkään. Olipa kiva. Joulukalenterin luukkuja. Alkaa olemaan noita tommosia luukkukuvia tuolla jo. No ei ihan vielä puolessa välissä ole, niin. Vielä on 14 luukkua. Ihania juttuja. Siis tää on niin hauska tää joulukalenteri. Ja taas mä kaivelin tuolta, että missä on 9 ja 10. Kivaa tutkimista, että missä se oli se oikea numero. Mut mä palaan tästä nyt tohon vaan hengaa. Mut ei mitään, kaikki täällä hyvin kuitenkin, että on ihan ok olo muuten, mutta näitä tulee näitä tällaisia. Se on toi pää, kun on semmonen pehmeä. Mutta minkäs sille mahtaa? Sitten vaan näillä on mentävä eteenpäin. Mut ihana tää hetki, kun pääs aukaseen noita. Mä en oo varma paljon, kun mä oon tonne kuvannut. Mä taidan tän laittaa nyt eetteriin tänään. Taas iltapäivällä. Joten hei, siellä on Maritalla synttärit.
Maritalla on synttärit huomenna keskiviikkona, joten Marita, nyt tulee sulle valmiiksi ennakkoon jo synttärilaulu. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Marita, paljon onnea vaan. Paljon, paljon onnea Marita ja syö kakkua, syö herkkuja, nauti, huomenna on sun päivä. Paljon, paljon onnea. Ja hei, kiitos kaikille, jotka siellä jaksatte katsoa ja kuunnella. Täällä kaikki hyvin. Me palataan taas. Nyt tulee kuvattua ainakin joka toinen päivä, kun noita joulukalentereita auotaan. Niin kyllä, palataan taas tällä viikolla. Ihanaa loppuviikkoa. Älkää ressakko. Ja hei, muista armahtaa välillä myös ittees. Ota pieniä hetkiä itselle. Ette polta ittees loppuun. Oli joulu tai ei, niin muista aina ottaa pieniä hetkiä itsellesi.